Joukkueesta Saipan joukkue on matkustanut Ouluun. Loppuviikon kamppailut se pelaa tuplapelit Mikkelin Jukureita vastaan kotona sekä vieraissa, mutta liigadebytantti saadaan tänä iltana kaukaloon. 19-vuotias pääkaupunkiseudulta lähtöisin oleva Lenni Tiihonen debytoi Saipan joukkueessa, joten pidemmittä puhetta haastattelupisteelle sivutaan liigadebyttiä, mutta hänen vahvuuksia junnosarjoissa ja toki myös siirtoa Lappeenrantaan. No ei ole toistaiseksi vielä ihan kauhean, mutta kyllä se varmaan tuossa pikkuhiljaa kun lämmöt on käynyt vetämässä, niin rupeaa nousemaan. Milloin sait tietää, että tänään poet ensimmäistä kertaa liigassa pelipaidan päälle? Tossa ennen aamujäätä tuli tieto. Minkälaisen tavoitteen itse tähän iltaan lähdet? Se ensimmäinen kerta on kuitenkin se, mitä ei ikinä unohda. No totta kai pelaa semmoinen puhas oma peli sen ajan, mitä siellä kentällä pääsee olemaan. Että ei hirveästi mitään virheitä sun muuta. Mahdollisesti joku pistekin. Se olisi erinomainen kaava. Ensimmäinen kausi Lappeenrannassa, niin tietysti minkälainen tämä kausi isossa kuvassa on ollut? Se toki vielä on kesken. No totta kai siis alkukausi oli tuossa Aassakin, niin lähti hyvin käyntiin ja sitten kaverit lähti liigaan ja pari kaveria lähti muualle päin jatkamaan loppukautta, niin sitten jatkui miten jatkui, mutta nyt taas omalla kohdallani aika nousujohteinen voisi sanoa. Jos mietitään sun ominaisuuksia, niin miten paljon sä pystyt esimerkiksi kokoa hyödyntämään tuonne hyökkäyssuunnan pelaamiseen ja varsinkin tuolla junnotasolla? No omasta mielestä just niin kuin esimerkiksi viime kauteen kun vertaa, niin täksi kaudeksi on tullut aika paljon silleen, että pystyy kiekonkaan pyörimään, vähän antaa kovuttakin. Tietotoimisto on kertonut, että sun luistelu on myöskin yksi sellainen erikoisominaisuus tai vahvuus. Niin totta kai pitää kysyä, että mikä se hyvän liikkeen salaisuus on. Nyt on paha. Ehkä tuo viime kauden Lari Joutsenlahti veteli meille jäätreenejä, niin en tiedä tuleeko sieltä. Kiekko Espoossa ja muutenkin Espoossa viime kevääseen asti, niin mitkä oli niitä suurimpia syitä maisemanvaihtoon? No mä ajattelin, että olisi niinku nyt hyvä hetki lähteä hakemaan niinku sitä uutta steppiä omalle uralleen. Ja mä ajattelin, että täällä olisi hyvä mahdollisuus mennä siitä niinku eteenpäin. P-junnu ja Suomen mestaruus 2022. Tiedetään, että ihan jokainen ei junnunakaan pääse menestystä niittämään. Tänäänkin on kokoonpanossa paljon pelaajia, jotka ei junnuna ihtinyt urallaan voittamaan. Niin minkälainen joukkue teillä tuolla kaudella oli ja minkälainen highlight se on ollut? Sanotaan näin, että ehkä yksi semmoinen yhteishenkisin joukkue, mitä on ikinä ollut. Kaikki oli niinku hyviä kavereita ja pystyi olemaan ihan oma itsensä aina. Ja mahtava jengi. Minkälainen fiilis se oli, kun pääsi Jokerit finaalissa kaatamaan? Tuntuuhan se hyvällä. Luolassa vielä. Kuuluisa Hartwallin alakerta.